Minä huomaan, että muuttomieliala ei ole paras mahdollinen. Asia on puhuttu. Minä en tuomitse etukäteen. Katsotaan nyt. Entäs Jonna? Käpykylä. Käpyjä on jo kunnan vaakunassa. Todennäköisesti puolen ikävään ennen joulua. Jonna, voidaanhan me ajella viikonlopuksi Hesaan. Lähdet moikkaamaan kavereitasi ja minäkin saatan lähteä mielelläni mukaan. Mistä hei? Voi olla, että jos Jonna ja Aiska lähtee Helsinkiin, niin me mennään kalaan. No niin, tämä yö vietetäänkin sitten hotellissa, mutta huomenna päästään omaan kotiin. Lapset saakin sitten omat huoneet, jos se kinaaminen vähän vähenisi. Päästään Iskan kanssa vähän puutarhatöihin. Ja mä menen ilmoittautumaan johonkin futisjengiin, vai mitä Iska? Ja mä rupean nääntymään. Menetä ruokahaluni tai sit mä rupean syöpöksi. Jonna, älä viitsi. Huomenna menet ilmoittautumaan paikalliseen lukioon. Pian sulla on uusia ystäviä. Yök. Juntteja. Kaunis näköala. Tämän Kymijoen varrella on paljon komeita paikkoja. Odotahan vaan, kunhan päästään tutustumaan. Iska hei. Miksi kaikki paperitehtaat on aina joen rannalla? Se oli hyvä kysymys. Aikaisemmin tehtaiden sijoituspaikan valintaan oli selvät perusteet. Ennen vanhaan puuhiomot ja paperitehtaat piti perustaa vesistöjen varteen, koska tehtaiden käyttövoima otettiin suoraan koskista ja raaka-aine uitettiin perille jokia pitkin. Näin tapahtui myös Kuusankoskella. 1870-luvun alkupuolella rakennettiin ensin Kuusankoski-yhtiön ja Kymi-yhtiön paperitehtaat, ja vielä ennen vuosisadan loppua syntyi Voikkaan paperitehdas. Näiden 3 tehtaan ympärille kehittyi ajan mittaan 3 tehdaskylää, joista sitten myöhemmin muodostettiin Kuusankosken kunta. No äiti, vastaako tämä odotuksia? Kyllä vaan. Kaunis talo. Kyllä tästä saa oikein viihtyisän. Ja Ipanoillakin on omat huoneet. Jää meillekin vihdoinkin oma rauha. Päivää ja tervetuloa. Päivää. Ollaan juuri muutettu. Ulla Miettinen. Henttosen Päivi. Minä olen kesälomalla ja ihan tässä kotosalla. Niin, että jos apua tarvitset, niin tule vaan pyytämään. Kiitos vaan. Tämä vaikuttaakin ihan mukavalta asuntoalueelta. Kyllä vaan. Rauhallista seutua. Sellaista puutarhakaupunkia, niin kuin useimmat asuntoalueet Kuusaalla. Niin. Asuttiin Helsingissä kerrostalossa. Ja sitä usein kaipasikin tilaa ja rauhaa. Niin, ja puutarhaa. Niin, ja ihan lastenkin takia. No hei, ja tervetuloa taloon. Minä olen Niilolan Pia. Pia vaan. Miettisen Aulis. Aulis vaan. Minä tulin etukäteen vähän tutustumaan tähän uuteen työpaikkaan. Oikein. Minä varasinkin tämän iltapäivän niin, että voi vähän näyttää paikkoja. On sitten kotoisampi aloittaa. Kuusankoskea on jo pitkään sanottu Suomen paperikaupungiksi, sillä täällä tehdään enemmän paperia kuin millään toisella paikkakunnalla. Kymin paperitehtaalla tehdään hienopaperia ja Voikkaalla aikakauslehtipaperia. Lisäksi täällä on sellutehdas ja 2 kemian tehdasta. Tällaista jättimäistä hienopaperikonetta ei voida ajaa ilman tietokoneiden apua. Mutta toki ammattitaitoista väkeäkin edelleen tarvitaan niitä tietokoneita ja koko prosessia valvomaan. Tältä pituusleikkurilta rullat menevät joko suoraan asiakkaille tai sitten ne leikataan arkkipaperiksi.
Tiesitkö muuten, että meiltä viedään paperia yli 60 eri maahan? Tehtailla pannaan nykyisin paljon painoa ympäristön suojeluun. Täällä on käytössä erityinen ympäristöasioiden hallintajärjestelmä. Se edellyttää, että vesien ja ilman suojeluun osallistuu koko henkilökunta. No niin, ehkä tästä jotakin kuvaa syntyi. Ja lopuksi olen varannut sinulle pienen yllätyksen. Pääset katsomaan uutta kotikaupunkiasi hieman erilaisesta vinkkelistä. Matti, sulle olisi vieras. Käy peremmelle ja istu, ole hyvä. Niin, mä soittelin siitä, josko teillä olisi toimittajan töitä. Joo, niin kuin puhelimessa sanoin, niin kyllä hyviä juttuja aina tarvitaan. Niin, onhan sitä koko ikänsä tullut kirjoiteltua kaikenlaisiin lehtiin. Niin ja viime aikoina mä oon innostunut yhä enemmän kuvaamisesta. Se on hyvä apu tällaisessa pienessä lehdessä. Tehdäänkö niin, että minä näytän sulle vähän tätä kaupunkia ja jutellaan samalla meidän toimintatavoista? Niin ja muutenkin tästä kaupungista. Selvä. Moi! Moi. Makee pyörä. Joo. Onks tää sun? On se min. Ja makee. Oot sä tulossa meidän kouluun? Joo. Kävin just ilmoittautumassa Tokalle. Mä oon just muuttanut Hesasta. Jaa. Niin kirjoitan ensi keväänä. Haluaisitko lähteä joku päivä uimaan? Uimaa? Minne? Kuusaalla on paljon hienoja paikkoja. Mentäis pyörällä. Näkisit samalla millaiseen paikkaan oot muuttanut. Niin. Mikäs siinä? Ja reipasta menoa. Vähän ulkosyrjällä myöskin. Terve. Terve. Mä oon just muuttanut tänne Kuusankoskelle ja tulin kysymään, pääsisikö joukkueeseen näin kesken kesän. Totta kai. Mikäs on miehen nimi? Lassi Miettinen. Mutta kun mä pelasin Hesassa meidän korttelijengissä, niin mua sanottiin Litiksi. Litiksi. No sehän on komea nimi. No ei muuta kuin ryhmään mukaan vaan. Mene tuonne Samin ryhmään. No niin, menossa. Ja jatketaan. Mukava kuulla, että kaikilla on lähtenyt asiat täällä rullaamaan. Ja Jonnallekin ruoka maistuu. Isä. Mun täytyy mennä nyt. Moi moi. Mullakin on töitä illalla. Koittakaa pärjätä. No Litti, onks sulla menoa? Ei, tänään ei ole harjoituksiakaan. No mitäs tehtäis? Kalahommia me ei olla vielä ehditty. Toimittajana sinun on syytä tuntea Kuusankosken arkkitehtuurin erityispiirteitä. Tämä kotiseututalo, entinen koulurakennus, jonka suunnitteli kuuluisa arkkitehti Lars Sonck, on yksi hyvä esimerkki. Löytyy myös muita arvokkaita puurakennuksia vuosisadan vaihteen tienoilta.
Kymin vanha ammattikoulurakennus kuuluu paikkakunnan nähtävyyksiin. Samoin kuin keskellä kaupunkia sijaitseva pääkirkkokin. Näkemisen arvoisia ovat myös komea kaupungintalo, viihtyisä asuntomessualue ja tietenkin Kuusankoski-talo, paikkakunnan ylpeyden aihe. Riska, hei! Paljonko sieltä sinun paperitehtaaltasi tulee paperia? Jaa. 3 tavarajunallista päivässä. Iso luku! Hei Litti, katso. Sinullahan syö. Että Marja ja Sieneen pääsee melkein kotiin pihasta. Niin, sitä tulee helpommin lähdettyäkin. No kuinka te olette Kuusankoskelle kotiutuneet? Kiitos, ihan yllättävänkin hyvin. Lapset ovat löytäneet mielestänsä puuhaa ja me Auliksen kanssa olemme enemmän tämmöisiä luonnossa viihtyviä ihmisiä. Tavallamme. Täällä on kenttä keskellä kaupunkia. Me voidaan nyt harjoitella vaikka joka päivä. On ehkä syytäkin. Joten olemme pyrkineet luomaan kotoisan ja turvallisen ilmapiirin. Kodin ja koulun yhteistyö on tällaisessa pienessä yhteisössä toiminut mukavasti, ilman turhaa virallisuutta. No niin, siirrytään sitten kahville ja vapaampaan keskusteluun. Ja mielelläni minä vastaan teidän kysymyksiinne, jos teillä jää jotakin epäselvää. Tai jos te haluatte puhua oman lapsenne asioista. Mitenkä meidän Lassin koulu on lähtenyt käyntiin? Oikein hyvin. Lassi on reipas ja aktiivinen poika. Niin, isänsä poika. Onko teillä esiintynyt koulukiusaamista? Helsingissä meidän piti puuttua siihen ihan vanhempainyhdistyksen kautta. Meillä se ei ole ollut ongelmana. Se on tällaisten pienten koulujen etu. Me olemme voineet keskittyä vanhempien kanssa mukavampiin asioihin. Talkoilla olemme lisänneet viihtyisyyttä ja järjestelleet erilaisia juhlia ja tapahtumia. No terve, Litti. Opettajasi kertoi, että koulu on alkanut ihan mukavasti. Niin. Eiköhän me sitten keksitä viikonloppuna jotain mukavaa tekemistä.
Jonna kotona? Ei, se meni teatteriin. Ai, mitäs siellä menee? Näyttelemään. Kyllä mulle taitaa toi saunominen riittää. Iskä hei! Arvo missä oltiin tänään luokan kanssa? No missä? Kalliosvuoressa. Ensin me käytiin palomuseossa. Siellä oli vanhoja paloautoja ja kaikenlaisia sammutustavaroita. Niihin autoihin ei tietenkään saanut kiivetä eikä koskea. Ja sitten siellä vuoren sisällä oli monenlaisia urheilupaikkoja. Pitkä juoksuratakin. Ja meillä oli kilpailut. Ja iskä, arvaa miten kävi. Tauno Jokeli, te olette suurin piirtein samanikäinen kuin Kuusankosken kunta. Täytätte molemmat 75 vuotta. Miten Kuusankoski on muuttunut näiden 75 vuoden aikana? Kyllähän se on paljon muuttunut. Jos ajatellaan noin maisemallisesti, niin kun ajatellaan Kuusankosken keskustaa, se oli viljapeltoa, siinä ei ollut liikkeitä yhtään, kirkko oli. Muutamia vanhoja taloja siinä on ollut ja ei ollut kaupungin taloakaan silloin vielä. Tuossa kun tein alustavaa tutkimusta, niin selvisi väestörekisteristä, että täällä on vielä yli 50 vuonna 2021 Kuusankoskella syntynyttä ja vielä täällä asuvaa henkilöä. Se osoittaa sen, että ison pinon vieras on helppo vuolla lastuja. Iskä hei! Vieläkö te meinaatte, että äiti ja Jonna haluaa ottaa takaisin Helsinkiin? Toivotan teille kaikille hyvää ja onnellista uutta vuotta. Julistan Kuusankosken 75-vuotisjuhlavuoden alkanut.